aarre. Hän saapui tuttuun taloon, jotain etsimään. Meni outoon valoon, jossa oli vain pimeää. Oli tuskansa jättänyt vintin yli sille, eikä ketään päästänyt koskaan lähettyville. Sieltä lähti kauas pois ja oli suuttunut isännille, kun he aina toi liiat työt lähettyville. Oli aika tuskallinen, kuin orjana eläisi, eikä koskaan läheinen, sillä oli vain itsensä lähetti. Oli nuori hentotyttönen, kun hakeutui muualle, sai maailmalla lapsosen ja eli vain hänelle. Aika kului nopeaan, lähti lapsikin taivaaseen, sai nainen hiuksiin hopeaa ja palasi menneeseen. Narisi ovi, saranat vinkui, kun saapui porstuaan. Kaunis laulu sinne kuului, ei kukaan odottanut tulijaa. Oli sisällä vanha nainen, joka itselleen lauleli, mut huone uudenlainen. Seinällä kello tikitti. Pelästyi tuvan emäntä, ei kuullut pimputusta. Oli siinä ihan lähellä toinen nainen elämästä. Hetken häntä katsoi, kuin olisi tuntenut, mut pian sekin sammui. Sillä ei vierasta muistanut. Minä olen se hilja, joka lattia lakaisin. Sekä sinä talon silja, joka minua käskytit. Tulin tänne etsimään mennyttä aikaani. Minut maailma tänne lähettää. Mene, etsi vanha paikkasi. Voinko sen löytää? Onko paikkani hukkunut? Nainen tarjosi pöytää, eikä vieraalle tuohtunut. Vai sinä se siinä olet? Sinä elämän siivooja. On sinulla oudot huolet ja elät menneen vahdossa. Mitä on tuolla ylisellä? Onko kirstu tallessa? Sain joskus kyliltä, on muisto siellä kutsussa. Naiset vintille kapusi, oli kirstu ihan ruosteinen. Voi sitä kutsua kaipuuksi, kun avasi kannen läheisen. Nainen purskahti itkuun. Tuli aika mieleen, sillä rakastunut oli Rikuun, mut suhde se oli väliaikainen. Oli arkkuun laittanut muiston, sen piipun käyrävartisen, kun laidalla hienon puiston sai suukon hieman savuisen. Arkun pohjalta löytyi kirje ihan haaleinen. Hetkeksi melkein pyörtyi, sillä se oli salainen. Käsin varovaisin avasi sekä alkoi lukea. Ääneen jopa tavasi oman nimensä kuoresta. Hilja Karoliina Huttunen luki myös kuoren sisällä. Oli testamentti kaukainen.
hänen lapsen isältä. Lapsen, jonka synnytti siellä etelän kaupungissa. Mies hänelle lähetti, kun oli häpeän laskoksissa. Lapsi oli talon isännän, jonka tiesi hiljaneito. Sai hänkin siitä häpeän, kun puuttui päältä peitto. Oli isäntä nelikymppinen ja hän neito nuori. Tapahtui teko salainen, kun kädet nuoruuden kuori. Oli arkussa kippoa lusikkaa ja vaatteen riekaleita. Ei niillä voi enää vaatettaa, mut löytyi kullan kimpaleita. Oli isäntä sinne ne laittanut ja luki kirjeessä sanat hienot. Ota hilja, nämä kullan muruset annoit minulle sinä hetket hienot. Siellä he kaksi naista vintillä vaipuivat muistojen syöveriin. Oli aika hetken pimeänä ja he vaipuivat halauksiin. Piika ja isännän emäntä, monia aikoja synkkiä nähnyt, olivat hetken toisiaan lähellä. Eikä kumpikaan syyttänyt. Alas kapusivat vanhat naiset. Emäntä, 90. Toisen sormet risaiset, mutta oli seiskalle läheinen. Pöydän päähän istahti vain pieneksi hetkeksi ja kullan hipuista jutteli. Jos huolit, ota vaan mukaasi. Oli hetki kyynelten, kun loppui aika muiston. Ja talo tuttu, entinen, perustaako hilja oman puiston sinne sydämensä puutarhaan, missä kasvaa vain rauhan puu, eikä kukaan johda harhaan, vaikka ruosteeseen ehkä lukkiutuu.